Evankeliumitekstimme on evankelmista Luukkaan mukaan sen luvusta 23. Nousemme näitä jakeita kuulemaan. Pilatus kutsui koolle ylipapit, hallitusmiehet ja kansan ja sanoi heille, te toitte tämän miehen minun eteeni väittäen häntä kansan villitsijäksi. Olen nyt teidän läsnäollessanne kuulustellut häntä, mutta en ole havainnut hänen syyllistyneen mihinkään, mistä te häntä syytätte ei liioin Herodes, sillä hän lähetti miehen takaisin meidän eteemme. Ei hän ole tehnyt mitään, mistä seuraisi kuoleman tuomio. Minä päästän hänet vapaaksi, kun hän ensin olen antanut kurittaa häntä. Hänen näet täytyy aina juhlan aikana päästää heille joku vanki vapaaksi. Silloin he huusivat yhteen ääneen, kuolema sille miehelle, päästä meille parappas. Parappas oli kaupungissa puhjanneen mellakan ja murhan tähden vangittu mies. Pilatus vetosi uudestaan heihin, sillä hän halusi vapauttaa Jeesuksen. Mutta he huusivat vastaan ristiin naulitse, ristiin naulitse. Pilatus sanoi heille kolmannen kerran, mitä pahaa hän sitten on tehnyt, en ole havainnut mitään, minkä vuoksi hänet pitäisi tuomita kuolemaan. Minä päästän hänet vapaaksi, kun hän olen antanut kurittaa häntä. Mutta he eivät antaneet periksi, vaan huusivat yhä kovemmin ja vaativat, että Jeesus oli ristiin naulittava. Huutonsa voimalla he saivat tahtonsa läpi. Pilatus päätti lopulta suostua heidän vaatimuksensa. Hän vapautti sen miehen, jonka he halusivat, miehen, joka oli vangittu mellakan ja murhan tähden, mutta Jeesuksen hän luovutti heidän valtaansa. Jeesusta lähdettiin viemään. Matkalla sotilaat pysäyttivät Simon nimisen kyreniläisen miehen, joka oli tulossa kaupunkiin ja panivat hänet kantamaan ristiä Jeesuksen jäljessä. Mukana seurasi suuri väkijoukko, myös monia naisia, jotka valittivat ääneen ja itkivät Jeesusta. Mutta Jeesus kääntyi heihin päin ja sanoi, älkää minua itkekö, Jerusalemin tyttäret, itkekää itseänne ja lapsianne. Tulee aika, jolloin sanotaan, autuaita ovat hedelmättömät, autuaita ne kohdut, jotka eivät ole synnyttäneet ja rinnat, jotka eivät ole lasta ruokkineet. Silloin ihmiset sanovat vuorille, kaatukaa meidän päällemme ja kukkuloille, peittäkää meidät. Jos näin tehdään vihannalle puulle, mitä tapahtuukaan kuivalle. Tämä on pyhä evankeliumi. Ylistys sinulle, Kristus. Luukkaan evankeliumitekstin tilanteessa Pilatus yrittää vapauttaa itsensä vastuusta Jeesuksen tuomitsemisessa. Tässä Luukkaan tekstikohdassa ei tosin kerrota siitä, miten hän konkreettisesti pesi kätensä asiasta. Mutta vastuuta pakenivat Pilatuksen lisäksi myös Jeesuksen kansalliset syyttäjät. Miten tähän vastuun pakoilemiseen olikaan päädytty? Evankeliumeissa on kerrottu Jeesuksen ja juutalaisten uskonnollisten johtajien ja hallitusmiesten välisistä jännitteistä. Kaksi päivää ennen pääsiäistä ja happamattoman leivän juhlaa ylipapit ja lainopettajat olivat olleet miettimässä, millaisella juonella he saisivat Jeesuksen käsiinsä tappaakseen hänet, ei kuitenkaan kesken juhlan he olivat sanoneet, ettei kansa ala mellakoida. Jeesus oli pitänyt kovia puheita ja kansan uskonnollisten johtajien korvat olivat punottaneet. He eivät kuitenkaan tyytyneet vain mielensä pahoittamiseen loukkaavista puheista, vaan oli päädytty salajuonien punomiseen Jeesuksen tappamiseksi. Jeesus oli arvostellut heitä Jumalan käskyjen kiertämisestä ja vesittämisestä suorin ja selvin sanoin te käärmeet, te kyykäärmeiden sikiöt, miten te voisitte välttää kadotustuomion. Jeesuksen suuri kansansuosi oli kuitenkin saanut juonittelijat varovaisiksi ja ymmärtämään, että kansan mellakointia piti pyrkiä välttämään ihan roomalaistenkin takia. Ei kuitenkaan kesken juhlan. He olivat sanoneet, ettei kansa ala mellakoida. Kaupungissa puhjenneen mellakan ja murhan tähden oli aikaisemmin vangittu mies Barabbas. Salajuonien onnistumisensa auttoi sisäpiiriläisen petos. Nämä verenhimoiset juonittelijat olivat lähteneet pimeyden turvin miekoin ja keihäin vangitsemaan Nasaretin miestä. Suuressa neuvostossa nämä arvovaltaiset syyttäjänsä olivat ensin kuulustelleet häntä, kääntäneet asioita päälailleen ja valehdelleet. Olivat väittäneet Jeesuksen sanoneen sellaistakin, mitä hän ei ollut sanonut. Matteus kertoo, että ylipapit, ja koko neuvosto etsivät Jeesusta vastaan väärää todistusta, jonka perusteella saisivat hänet surmatuiksi. Sellaista ei kuitenkaan löytynyt, vaikka monia vääriä todistajia esiintyi. Viimein astui esiin kaksi miestä, jotka väittivät vääristellen Jeesuksen sanoneen, minä voin hajottaa temppelin ja rakentaa sen uudelleen kolmessa päivässä. Vielä pari tuhatta vuotta myöhemminkin syytteiden perusteluna nämä to tämä todistelu osoittautuu selkeästi laajentavalta tulkinnalta ja asiayhteydestä irrotetulta. Ylipappi vielä varmemmaksi vakuudeksi tässä raamattuun liittyvässä kuulustelussa vannotti häntä elävän Jumalan nimessä sanomaan heille, oliko hän Messias, Jumalan poika. Ylipappi näin toimiessaan ei tiennyt eikä ymmärtänyt tai ainakaan välittänyt siitä, vaatiko hän itse Jumalaa tilille ja vastaamaan siitä, kuka hän on. Luukkaan evankeliumin vuoden 1939 käännöksen mukaan Jeesus vastasi Jumalan itsestään Moosekselle käyttämin sanoin. Tepä sen sanotte, että minä olen. Näin Jeesus ilmaisi olevansa Jumala. Silloin he kaikki sanoivat, mitä me enää todistusta tarvitsemme, sillä me itse olemme kuulleet sen hänen omasta suustansa. Tooran säännösten mukaan Jumalaksi itsensä tekeminen oli juutalaisten mielestä kuolemaa vaativa Jumalan pilkka. Tämän he mielestään saivat kuulla tavalliselta kuolevaiselta. He kuitenkin erehtyivät aivan perusteitaan myöten ja saivat kuulla, vaste te saatte nähdä ihmisen pojan istuvan voiman oikealla puolella ja tulevan taivaan pilvien päällä. Jeesuksen syyttäjien erikoisoperaatio oli toteutettu väärin todistajin metodilla, jossa Jeesuksen sanomisiin oli sovellettu laajentavaa tulkintaa. Tappanin, tappaminen vaati jutun käsittelyn siirtämistä maallista valtaa käyttävälle miehitysvallan edustajalle. Ensin vaijettiin asian juutalaiseen uskontoon liittyvästä ja pyrittiin syyttäjien oman agendan toteuttamiseen. Toteuttamiseksi pilatus harhauttamaan selityksiin, että kysymyksessä oli yhteiskunta-rauhaa rikkova vaarallinen kansan villitsijä. Kun tämä syyteperuste ei näyttänyt purevan pilatukseen, Nämä juutalaisen kansan ylimmät syyttäjät laajensivat syntyperus, syyteperustetta vetoamalla kansanvillitsemissyytteen lisäksi myös siihen, että häntä oli juutalaisten, juutalaisten uskonnollisten, uskonnollisen lainkin mukaan rangaistava kuolemalla, koska hän oli väittänyt olevansa Jumalan poika. Pilatuksen edessä käytiin siten myös raamatullisia käräjiä. Tämä Jeesus tunsi kirjoitukset ja esitti asiansa hyvin uskottavaksi niihin vedoten. Hänet oli ehdottomasti saatava eliminoiduksi pilatuksen edessä näytös oikeudenkäynnissä, ettei kansa vaan omaksoisi Jeesuksen opetusta raamatusta ja sen sisällöstä siitä, mitä Jumala kansalleen sanoi. Asiat piti saada näyttämään siltä, että roomalaisen lain mukaan oli oikein ja laillista tuomita julmaan kuolemanrangaistukseen tämän kansan profeettana ja ehkä messiaanakin pitämä opettaja. Kuoleman tuomion täytäntöönpanoon oli saatava miehitysvallan edustajan lupa. Toki tässä tappamiskäytännössä oli tarvittaessa joskus vähän joustettukin. Herodeskin oli vain omalla päätöksellään teloituttanut Johannes Kastajan. Myöhemmin sitten oltiin myös erittäin joustavia ja äkkipikaisia Stefanusta kivitettäessä, roomalaisilta sen enempiä kyselemättä. Juutalaisesta ylipappien ja hallitusmiesten näkökulmasta katsottuna Jeesuksen syyttämisessä oli mitä suuremmassa määrin kysymys uskontoa koskevasta asiasta. Syyttäjät eivät halunneet tunnustaa Jeesuksen olevan Jumalan lupaama messias, jonka tulemisesta Jumala oli ilmoittanut raamatussa. Heidän agendansa toteuttamiseksi Jeesuksen tuomitsemista oli tarpeen häväistä Jeesus ja pilatuksen julistamalla tuomiolla toteuttaa hänen tappamisensa. Pilatuksen langettamaan kuolemantuomioon ei pelkkä Tooran vastaisuus olisi riittänyt. Pelkkä juutalaisten, Jumalan tai kuninkaan pilkkaaminen ei ollut roomalaisten silmissä eikä korvissakaan rikos, vaan ennemminkin päinvastoin. Olihan Pilatus itsekin sellaista harrastanut juutalaisia ärsyttäkseen. Luukas kertoo, että Pilatus vetosi turhaan koolle kutsuminsa ylipappeihin, hallitusmiehiin ja kansaan jopa kolmannen kerran. Mitä pahaa hän on sitten tehnyt? Niinpä Pilatus olisi halunnut vapauttaa syytetyn, mutta nämä todelliset ja oikeat kansanvillitsijät, ylipapit ja hallitusmiehet sekä heidän villitsemänsä kansa eivät antaneet periksi, vaan huusivat yhä kovemmin ja vaativat, että Jeesus oli ristiinnaulittava. Huutonsa voimalla he näennäisdemokraattisella huutoäänestyksellä saivat tahtonsa läpi ja tapahtui historian tunnetuin oikeusmurha. Syyttömän henkilön tuomitseminen ja tappaminen on aina oikeusmurha, mutta Jeesuksen tuomitseminen ja tappaminen pääsiäisenä Jerusalemissa pari tuhatta vuotta sitten oli oikeusmurha, joka kuului Jumalan pelastussuunnitelmaan ja oli hänen tahtonsa mukainen. Pilatuksen pyrkimyksenä tuomarin istuimella oli nähtävästi roomalaisen oikeuden järjestelmän mukaisesti päästää täysin syyttömäksi kuulusteluissa havaittu vapaaksi, sen verran kuitenkin syyttäjille periksi antaen, että ruoskitaan ensin varmuuden vuoksi. Juutalaisessa synagoga-juridiikassa eivät roomalaisen oikeuden periaatteet olleet, olleet aikaisemminkaan toimivia, vaan oli toimittu aika villillä tavalla. Kotikaupunkissa synagogassa raamatun tekstin lukenut Jeesus oli aikaisemmin aiottu vihan kiihkossa kuulustelematta työntää jyrkänteeltä alas. Toisen kerran Jeesuksen eteen oli tuotu aviorikoksesta itse teossa tavattu toinen osapuoli. Silloin Jeesusta oli, olisi haluttu tuomarin paikalle. Muistamme myös tämän saman joukon juonikkaat tiedustelut, pitikö keisarille maksaa veroa. Silloin Jeesus tukki kyselijöiden suut vastaamalla, että pysyttäköön regimenteissä. Keisari saisi lanttinsa, mutta Jumalallekin tulee antaa, mikä Jumalalle kuuluu. Ja Jeesus todellakin oli itse loppuun asti kuuliaisena antoi isälleen sen, mikä Jumalalle kuuluu. Samasta asiasta hän totesi Pilatuksellekin, ettei tällä olisi Jeesukseen mitään valtaa, jollei sitä olisi hänelle annettu ylhäältä. Jeesuksen kuninkuus ei ollut tästä maailmasta, vaikka ylipapit ja hallitusmiehet eivät halunneet tunnustaa häntä juutalaisten kuninkaaksi, kuningas hän kuitenkin oli ja on, eikä vain juutalaisten, vaan kuninkaiden kuningas ja kunnian kuningas Jumalan oman sanan mukaan. Tätä kuningasta hänen surmajansa eivät halunneet tunnustaa, vaan ilmoittivat Jeesuksen tappamisen vastuuta paetessaankin uhmaten kantavansa vaatimustensa seuraukset itse ja siirtävänsä ne vaikka perintönä myös seuraaville sukupolvilleen. Tuomarin istuimelle noussut Pilatus halusi olla keisarin ystävä. Eikä pitänyt kiinni oikein tietämästään eikä ratkaisut asiaa maallisen lain mukaan. Muustalaista hän ei tiennyt, ja voisimmeko sanoa välittänyt tuon taivaallista. Pilatukselle, niin kuin ei muillekaan tämän maailman hallitusmiehille eikä politikoillekaan ole suotu muuta valtaa kuin maallisen oikeuden ja politiikan valta. Maallisen oikeuden ja politiikan vallankäyttäjillä ei ole kuitenkaan lupa oike lupaa oikeusmurhiin eikä kansanmurhiin. Jumala salli roomalaisen oikeuden vallitessa ja Rooman vallan ja juutalaisten juonittelujen alla tapahtua sen, minkä piti kirjoitusten mukaan tapahtua. Ihmiskunnan pelastamiseen eli sovittamiseen Pyhän Jumalan edessä tarvittiin Jumalan oma ihmisille käsittämätön teko. Jumala suostui itse ihmiskunnan puolesta uhrikaritsaksi, karitsaksi sijaiskärsiäksi, mikä vähempi ja ihmistekoinen ei olisi riittänyt tarvittiin Jumalan syntyminen ihmiseksi ja ihmiselämään. Jumalan pojan piti syyttömänä kuolla ja sovittaa Jumalan pyhyyden edessä ihmiskunnan kaikki synnit paholaisen ja kuoleman vallan voittamiseksi. Jumalan myllyt olivat jauhaneet, olleet jauhamassa jo paljon ennen näitä kolkatalle johtaneita käräjiä. Ne olivat jauhaneet sellaista, mistä tämä, tällä maailmalla ei ollut taavistustakaan. Jumala herätti Jeesuksen kuolleista, hän nousi ylös ja on nyt Jumalan luona, tämä kaikki meidän synnyttämiseksemme uskon kautta elävään toivoon ja tien avaamiseksi Jumalan yhteyteen ja luo. Lääkäri Luukkaalta meille evankelimikirja jäänyt hiljentää meidät tällä viikolla. Ihmiset Jerusalemissa saivat huutonsa voimalla tahtonsa läpi. Pilatus päätti lopulta suostua heidän vaatimukseensa. Hän vapautti sen miehen, jonka he halusivat, miehen, joka oli vangittu mellakan ja murhan tähden, mutta Jeesuksen hän luovutti heidän valtaansa. Samalla tuli todistetuksi, että Jumala voi käyttää jopa julmien ja jumalattomien ihmisten toimia oman tahtonsa toteuttamiseen. Pahuuden valtojen raivotessa Jumala voi kääntää pahankin palvelemaan omia tarkoituksiaan. Tämän päivän kärsimystien seuraajissa ja ristinkantajissa saattaa olla vähän niitä, jotka valittavat ääneen ja itkevät Jeesusta, jos heitä on, Jeesus varmaankin kääntyy heihin päin ja sanoo, älkää minua itkekö, itkekää itseänne ja lapsianne, jos näin tehdään vihanalle puulle, mitä tapahtuukaan kuivalle. Niin, tämä tehtiin vihanalle puulle, ja mekin olemme saaneet runsain mitoin olla nähdä tässä tautien ja sotien maailmassa, mitä kaikkea pahaa voi tapahtua kuivalle puulle. Maailma ei ole todellakaan yhtään viisastunut, tai parantunut. Viha kohdistuu myös tänään yksilöiden lisäksi kansanryhmiin, jopa yli 40 miljoonaisiin kansankin. Kaikenlaiset valheiden sanat, pommit ja ohjukset lentelevät välittämättä kohteistaan. Sitä meidän on itkettävä. Tätä on tehty ja tätä tehdään kuivalle puulle, mutta Jumalan sanan lupauksiin tarttuen voimme ja saamme olla sanomattoman kiitollisia vapahtajasta, joka vihantana puuna puolestamme kulki kärsimystyön loppuun asti. Me saamme vapaina suullamme tunnustaa, että Jeesus on Herra, ja sydämessä me saamme uskoa, että Jumala on herättänyt hänet kuolleista, sillä sydämen usko tähän elävään ja ylösnouseeseen Herraan tuo vanhuskauden suun tunnustus